nyt mä kuvaan meidän peltoautoa. Tässä on meidän eka peltoauto tai mun ja mun pikkuveljen eka peltoauto, millä mun pikkuvelikin ajaa. Sitten tuolla on nyt tuo P-Mari, mitä mä nyt ajan. Ja siitä mä kerron, tästä Mitsusta mä kerron nyt eka. Eli täällä on esimerkiksi meidän, tänne on asennettu tällainen varashälytin. Se pelottaa rosvot pois. Sekin tuli vähän katsomaan meidän kissa pikku. Sitten siellä on aivan, siellä on aivan normi takapenkki. Ja sitten täällä nyt ei ole mitään ihmeellistä, paitsi nämä polkimet. Joskus ollaan tehty niin, kun me ei ole, minä ja Paavo ei ole jätetty tänne polkimille ilman näitä tyrokseja. Niin laitettiin tyroksi tänne polkimiin. Ja tää on automaattivaihteisto. No niin, varashälytin, sä voit lähteä täältä. Lähet pois! Katso ja häirittää kuule, kun sä oot siellä. Gepardi. Joo, no. Ei tää nyt sen kummallisempi ollut. Tuus nyt sieltä sitten pois. No, antaa sen olla siellä. Hetken aikaa vielä. Sitten tässä on P-Mari. Tuossa ei oo mun nimeä vielä. Eikä mä varmaan laitakaan. Toiselta puolelta mä oon repinyt nuo jo pois. Tässä on tää mun auto. Siis nämä ei oo mun nimet. Se, keltä me ostettiin nämä, niin ne oli jo tässä valmiina nämä nimet. Joo, eli tää on mun auto ja täällä on turvakaaret ja kuppipenkki. Sitten, no, mikä toi on ralliratti? Joo. No, ja sitten tässä oli toinen penkki, mutta se otti se, keltä me ostettiin tää, niin se otti ne pois ja unohti tämän pienikkeen, mikä tää on. Niin se unohti sen ottaa pois kokonaan. Ja sitten se jätti nämä vyöt meille ja sitten, niin, mutta mä myyn tän ja ostan paremman, koska tässä on vähän sitä vikaa, että kun nämä lämmöt nousee melkein joskus. Lämmöt nousee tuonne. Kerran ne meni aivan tuonne, kerran ne meni aivan tonne punaiselle ja sitten, onks tämä? Niin sitten, kun laittoi virrat päälle, no ei sitä niinku perunoita, aivan niinku perunoita olisi keittänyt, kun laittoi virrat päälle. Mutta jos mä alan nyt
lopettelemaan tällä jakson ja se olisi sitten, mä teen tänään jonkun videon. No mä olen lopettelemaan nyt tähän ja se olisi morjens.